Otin tämmösen jamaikalaisen tähän aamuun, koska mä lähden juoksemaan lenkkiä. Eli se on aika euforista. Paukut, lenkki, se runner's high tulee. Se on magee fiilis, sitä semmosessa modessa vai meet. Okei, näytetäänkö mun selkäkarvat? Näytetään. 1, 2, 3, 4, 8 täyteen, 5. Liukamäki Pieru. Ja suoraan Super Saiyan vinopenkkiin. Hullu Super Saiyan. ette tiennytkään, vittu tää haju on paha. And we are back. Olemme tulleet takaisin. Hyvää päivää ja tervetuloa taas Tessa Diariesin pariin. Mun piti eilen tietysti kuvaa vlogi. Ja oli ihan täydellinen sää. Mä sanoin, että ei, liian väsynyt. Mä teen sen huomenna. Ja nyt on sit pilvinen sää. Olisi ollut kiva näyttää tälle tietysti sinistä taivasta. Mimossa se ei ole heinä, se on harja. Et sä nyt voi harjaa syödä. Sä on nyt arkka näitä kaikki äsken. Hevoset. se on vähän, heppa vähän pyörinyt. Pyörikö se pyörinyt mudassa niin? Meillä on kaksi hevosta. Tää on Mimosa, tää on niinku tämmönen rescue hevonen. Se oli ihan nälkiintynyt. Se mennäs, siis oli niinku kuolemaisillaan nälässä, kun me pelastettiin se. Ja sitten me hankittiin hevonen, niin piti saada sille myöskin lajitoveri ja vähän isompi hevonen, jolla minä pystyisin vähän niinku ratsastamaan. Niin sitten tuli tää Alice. Hän on vähän isompi. Hän on vähän säikympi. Ja nyt me ollaan vähän kuseessa näiden hevosten kanssa siinä mielessä, vaan että nää vaatii tosi paljon huolenpitoa ja huomiointia. Tiettäks te, että ei tosiaan sit tiedä, että miten me toimitaan näiden kanssa, että myydäänkö tai kautta annetaanko nää pois eteenpäin. Koska meillä ei vaan ole aikaa. Ois se siisti, jos olisi vaan tää farmi, vaan nää eläimet ja vois vaan olla tää plantaa sen sijassa näin. Mut kun jokainen eläin, koira, on ruokkiva pää, ihmiset, kommuuni. Minä olen ainut tulon lähde. Et mulla on semmoset niinku parhaimmillaan ollut tässä 18 päätä, jotka mun pitää ruokkia. Niin mä joudun tehdä aika paljon töitä. Ei mulla aikaa sitten. Vähän niinku checkmate-tilanne. You know. Joo, hevoset elää pitkään ja asiat voi muuttua paljon, että voi olla, että kohta ei tarvitse tehdä niin paljon töitä. Mut sit nää hevoset on myös tuhunut, kun tämän pihan vetänyt vähän tällaiseksi. Tää oli siis, piha oli ihan täynnä muuta, mutta sitten me ostettiin iso kasa näitä pikkukiviä ja asetettiin ne tähän. Ja sitten noi koirat vähän flipannut noista hevosista, ollut vaaratilanteita. Ne on niinku alkanut jahtaamaan niitä hevosia ja ne hevoset meinaa potkii päälle. Niin ollaan vähän silleen, että mites me nyt tehdään näiden hevosten kanssa, että ollaan vähän niinku katsottu, jos löydettäis näille toinen paikka. Niin kuin minä annan tästä pois, niin en mä tiedä, saadaanko meidän asti niistä rahaa. Vähän niin kuin, että jos te pystytte tarjoamaan hyvän kodin, niin me annetaan näin siinä vaiheessa. Vaan näistä hevostalleista voisi rakentaa sitten toimistot tänne. Niin jos toimisto tässä kotona pystyy näppärämmin tekemään töitä, se olisi... Mulla on aina ollut, tai tosi useasti ollut toimisto kotona, ja se on toiminut mulla. Mä saan paljon enemmän aikaiseksi. Pystyn pitää taukoja töistä kuin versus se, että mä menen 6-8 tunniksi toimistolle jonnekin etäiseen paikkaan tekemään töitä. Siis mun pitää se 6-8 tuntia vittu skarppina, mutta sä et pysty tehdä putkeen niin paljon töitä skarppina. Niin se, että mä jaksotan vaikka 1-2 tuntia töitä, 10 minuutin tauko on eläinten kanssa, kokkaan safkan, teen safkan, ruoan, mitä ikinä. Sitten taas 1-2 tuntia töitä, niin se skarppius on pysynyt paremmin. Mutta sitten taas kun mä menen toimistoon, niin siellä ei mitään muuta tekemistä kuin töiden teko. Niin
helpompi sillä vähän jaksottaa duuneja, jos olisi toimisto tuossa himassa. Niin katsotaan vähän, miten tämä elämä tästä farmin puolesta muuttuu. Ja sitten ollaan rakennettu tämmönen boksausalue tähän. Tässä on vähän paremmat tatamit hankittua ja sitten pitäisi oikeasti metsästä vähän sparrikaverit enemmän. Halus kovasti sparrailla, kamppailla, tapella. Mutta sitten itse aiheeseen, eli päivä alkaa, let's go. Olen just herännyt. Ja otin tämmösen jamaikalaisen tähän aamuun, koska mä lähden juoksemaan lenkkiä. Eli se on aika euforista. Paukut, lenkki, se runner's high tulee. Se on magia fiilis tässä semmosessa modessa vai meet. Mutta mä oon alkanut juoksen lenkkejä. Mä en juossu 10 vuoteen. Mä en pystynyt juosta 10 vuoteen, koska kehonrakentajat ei ole niin sanotusti pakoeläimiä. Me ei ole ne, jotka juoksee karkuun. Me ollaan ne, jotka sprintataan se saalis kiinni. We are the predators. Niin lähden nyt kokeilemaan tuota juoksimista. Mä oon juossut 3 kertaa. Vai 4 kertaa. Tuossa on mun lyhyt matka, jonka mä oon juossut. Ja mä yritän joka kerta juosta vähän nopeammin. Mä kävelen osan siitä matkasta. Mä en pysty juosta sitä koko matkaa. Mulla on mennyt se on 20 minuuttia niin kuin aika lailla tohon matkaan nyt. Tai viimeksi oli 19. Niin osa matkasta kävelen. Ja sitten kun mä kävelen, niin mä kuvaan teille. Sitten kun mä juoksen, niin kamera luonnollisesti pois ja juoksen. Keskitty juoksemiseen. Eikä lähdetä aluksi lenkille. Sen jälkeen venytellään kroppaa läpi ja sitten harjoitellaan vähän jabeja enemmänkin. 1-2-1-2. Eli muutama crossi sinne. Pari uutta juttua, mitä mulle niin kun etäältä annettiin ohjeita harjoitteluun. Niin lähdetään niitä tekemään. Korjailee edellisen treenin virheitä. Ja sitten tänään olisi illalla podcasti. Buugattuna, eli original castin ahotus. En vielä tiedä treenaa, mä en oikeastaan tiedä vielä, mitä iltapäivältä päivällä tapahtuu. Mutta jotain tapahtuu, niin varmaan se selviää meille samaan aikaan sitten. Perusasioiden hoitamista saattaa olla, että tehdään joku salitreeni. Tuohon ehkä voisi jotain käsiäkin pumppailla tai jalkoja, katsotaan. Mutta treenaamista, töitä. Siitä tää elämä on useasti mulla koostunut. Ja muuten asiat hyvin. Elämä rullaa omalla painollaan. Ostettiin tai saatiin lisäyksenä meidän farmille. Me saatiin sänky. Me ollaan nukuttu patjan päällä. Ja meillä on vain patja lattialla ollut tässä semmoset 8 kuukautta. Halvimpia semmosia sänkyrunkoja oli joku 600 EG, mitä me lähtiin. Me haluttiin semmonen sänkyrunko, että se nousee, sinne saa sisälle jotain. No niin kalliit. Mä sanoin, että fuck, mä laitan 600 euroa vielä tärkeämpiä asioita, että mä pystyn nukkuu patjalla. Että toi on niinku luksus, toi ei tarve, toi on halu, ei tarve. Niin ollaan aina laitettu sitten rahaa johonkin muuhun, koska tänne vielä uppoi isot rahat vielä tähän farmille, vaan niinku rakentamiseen asioihin, että ase toimii ja täällä on enemmän mukavuutta. Mutta sitten me löydettiin tuossa tommonen tarjouslehti, niin te tiedättekö, mä en tiedä, onko niitä enää Suomessa olemassa, mutta on niinku mainoslehti, missä oli tuossa niinku lähisokoksen, tämä paikallinen sokos, niin sanotusti, niin niillä oli joku tarjous. Me löydettiin jollain 120 euroa semmonen sänky. Mä sanoin, no nyt on pakko käydä nappaset toi. Niin saatiin sänky. Makuuhuone muuttui ihan next levelille. Tätä me puhuttiin parin friendin kanssa, että kun me tultiin tänne farmille, täällä ei ollut mitään muuta kuin toi tyhjä mökki. Ja that's it. Kaikki ollaan rakennettu. Lintuaitaksen myöden, kivitykseen myöden, kaikki on niin yksi asia kerrallaan. Ja aina kun jonkun asian on saanut, on sitten kyseessä vaikka nämä kivat pihapalmut ja leidit, jotka tekee tosi kivan tunnelman iltaisin, kun aurinko laskee ja täällä niin oikeasti tulee pimeä, niin nämä loistaa sen pihan. Se on yksi kiva juttu, mutta jokaisesta asiasta saa tavallaan kiksin, kun nyt sen saa. Esimerkiksi nuo kivet. Toi oli ihan helvetin iso lisäys. Ja meidän kämppä ei mene niin paskaseksi enää
koska täällä on vähemmän mutaa ja kuraa, koska koirat juoksivat tuonne kuraa ja mutaa ja sinne juoksi kämpä sisään, niin arvaatte varmaan miltä se kämpä näytti koko ajan, ihan koko ajan mudassa. Noi vähän tosi paljon. Meillä on paljon tämmöisiä asioita, niin kuin pieniä juttuja, mitä sijoituksia, mitä halutaan. Ja aina kun sen uuden jutun saa, niin sit saa kiksin. Ja siksi tää on siistiä, kun aloittaa, ja me sanottiin aina, että me pelataan vähän niin kuin Farmville oikeassa elämässä oikealla rahalla. Jos tää olisi ostettu täysin valmiina, kaikki kivetykset on ja keittiö on priima kunnossa, koska mikro oli aluksi kovin juttu, tiedätkö, mä saan mikro jääkaapin ja hellan, vittu mulla keittiö, koska ekan kahden viikon mulla ei ollut keittiö täällä. Jokainen asia on niinku, wow, mä sain nyt tämän, me tultiin ihan tyhjään mestaan, basically. Niin sit saa kiksit nytten, mut jos se olisi tullut valmiina, se et, sä et ole saanut sit niin paljon. Toki me yritetään vähän kärsiä ja elää väliin vähän epähygienisesti TMS, koska, mut se koko ajan niin upgradeantuu se elämä. Ja toi antaa paljon. Se matka sinne määränpäähän, eikä se määränpää. You know? Eli ihan hyvää vaan semmoista perspektiiviä teille, jos joku elää jollain tavalla samassa tilanteessa tai ei ole tyytyväinen siihen, mitä elämässä just on tai haluaa sen jutun, niin mieti mieleen, että koeta nauttisin matkasta sinne ja niistä pienistä tavoitteista, mitä saat sinne sen matkan aikana. Nyt, niin kuin, me saadaan niin kuin joka kuukausi joku, ehkä kaksikin juttu. Et nyt me saatiin toi sänky tohon, se nyt oli edullinen. Ja sitten mitähän oli sitä en edes muista. Mutta koko ajan semmosia pieniä lisäyksiä tullu. Niin tämmöstä. Ja vaan hauskaa perspektiiviä sinne. Nauttikaa siitä matkasta. Eipä mitään. Sitten lähdetään juoksemaan. Aamulenkki. Okei, sellainen 4-5 minuuttia mä pystyn juosta. Ja sitten alkaa pohkeet ja nilkat ole ihan pumpis. Pohkeet on kuin koripallot, saatana. Niinku, joo, kerkeä hengästyy myös, mutta se ei oo se, mikä ton pysäyttää, vaan noin jalat. Ja noiden jalkojen takia mä en pysty juosta. Et joo, mä painan ehkä joku 105 kiloa tällä hetkellä. Niin, ei se oo ihan semmonen juoksijan paino. Täällä on joku jolla on nuotio päällä. Melkoinen nuotiohaju. Savunhaju. Ihan siis. Sitä pikakävelykin tässä. Niin polttaa. Pohkeet siis. Herrajeessä sitä on ihan pumpissa. Ei oo ehkä ihan. Ei oo ehkä ihan mun laji kyllä tää juoksu niinku. Mä ajattelin siis, että jos mä tekisin vaikka 70 aamulenkkiä vaan niinku ilman välipäiviä tai satunnainen välipäivä siinä 10 lenkin jakson aikana ja katsoa miten se 10 lenkkiä tekee aineenvaihdun alle, penikoille, pohkeille ja kuinka paljon tässä kerkee kehittyä ja millainen olo tulee, koska ekan lenkin jälkeen mulla tuli tosi hyvä olo. Eli kyllä siinä semmonen kun runner's high tulee, niin se oli kiva, mutta sit on pari kertaa kyllä aika paljon oksettanut. Niin kuin ihan kokonaisen päivän sen lenkin jälkeen, että onko sit siitä jotkut kuona-aineet ja kaikki paska lähtee virtaan ja ehkä keho vähän detoksaa kaikkea, mitä kehossa sisällä on. Mä juoksen tuolla tehdas. Mä sinne tehtaalle aina. Ja sit backi. Viimeksi tää meni 3 paussilla. Menisiköhän tällä kertaa 2 paussilla, niin päihitän aikani. Jes. Sit koitetaan juosta taas. Toivottavasti kestää pohkeet. Okei. Jalat meni ihan siis. Ei oo ikinä ollut näin kipäät nyt niinku juoksulenkellä, että pahenee vaan.
lenkkilenkiltä. Pitäisi tänään varmaan tehdä vähän hierontohoitoa niille. Faskia kalvovennitys tänään hoidattaa. Kolmella pysäytyksellä tai kolmella kävelyllä se meni taas. Mä oon just himassa, niin about 30 sekuntia nopeampi aika kuin eilen. Mutta mulla on 10 kertaa pahemmat kivut jaloissa. Niin lepopäivä väliin pitää ne varmaan ottaa. Ja näin. Tän jälkeen sitten aamupalaa naamari ja sitten lintujen kanssa hengailua. Sitten on aamu reenit tehty. Eli tuossa venyttelin kehon läpi. Vähän liikkuvuutta. Mä teen joka päivä kehonhuoltoa. Vähintään kerran, joskus jopa 2 kertaa päivässä. Silloin kun mä kehonrakennusta harrastin, niin mä vietin enemmän aikaa tehdessä kehonhuoltoa kuin painoharjoittelua. Et niin isossa määrässä mä näen kehonhuollon liikkuvuusharjoitteet. Sitten mä teen vatsoja, Sigma Abs, treeniohjelman perusteita. Tuolla noilla liikkeellä, tuolla metodilla mä oon kehittänyt aika hyvän näköisen keskivartalon. Se oikeasti muokkasi mun keskivartalon ihan seuraavalle tasolle. Sillä kun mä sitä aloitin tekemään ja sitä vielä tehnytkin 3-4 kertaa viikkoa. Ja sitten vielä boksausta tuohon loppuun. Eli hakattiin vähän säkkiä siinä sitten. Otettiin vähän uusia oppeja vastaan. Ja koko ajan, joka kerta, kun mä reenaan tuota boksesta, niin kyllä mä huomaan kehitystä, mutta mä tarvisin niinku paikallisen ihmisen auttamaan, että pitäisi päästä useammin käymään treenileireillä, että mulla on 6 ohjattua treeniä. Sehän on magia juttu tässä, että tehän näette tämän koko mun boksauskehityksen, eli te näette mun ekan treenin, ja jokainen ohjattu treeni on kuvattu, vaan mä oon itse harjoitellut liikkeitä ja asioita omatoimisesti, ja koittanut luoda mun kehosta enemmän nyrkkeilijän kehoa kuin kehorakentajan kehoa. Mutta muuten te näette, jokainen niin ohjattu treeni kuvataan, dokumentoidaan. Te näette sen ensimmäisestä treenistä sinne otteluun asti. Niin se on magea juttu näissä vlogeissa, että te näette sen kehityksen ja sen koko evoluution kehorakentajasta boksaajaksi. Ja tässä sitten seuraavaksi otan ihan pikku huilin vastaille vähän valmettavia WhatsApp-viesteihin ja sitten siirryn tuonne toimistolle päin ja käyn sitten vielä uudestaan syömässä ja sitten siellä tehdään lyhyesti hommia ja sitten tullaan varmaan tänne tekemään salitreeni ja sitten takaisin toimistolle tekemään podcastia. Pitkä päivä, työtäytteinen päivä, mutta saa myöskin treenata tosi paljon, niin töitä ja treeniä, siitä mun arki koostuu. Ugala bugala. Sitten tultiin lounalle. Aika hyvä setti. Lähellä meidän himaa on tämmönen lounasmesta. Puhun tässä, koska mulla ei mikrofonia ja tuolla sisällä on melu. 5-6 EG maksaa. Ateria, buffet, all you can eat. Siellä on kanaa, riisiä. Vähän jotain friterattu juttui. Näytän teille. Mut aika hyvä setti. Kiva tulla tälle. Tää on työmatkalla vielä. Että tässä kun lähtee töihin menemään, niin sit pääsee safkaan. Riisiä, papua, pastaa, perunaa, perunamuusia, friteerattuja ranskalaisia, kanaa, jauhelihaa, kalaa, jotain nakkikastiketta. Ja nyt täällä on makkara. Yleensä tässä on kanan sisäfilettä vielä ja pihviä. Mut saa aika hyvin tehty itselleen burrow safkaa.
toimii ja maistuu. Ja nyt tulee, mikä ero Suomessa ja Brasiliassa. Täällä Brasiliassa on buffeessa tämmöstä 20% jotain sokeriviinaa. Vähän niin kuin digestiiviksi. Ottakaa siitä vaan shotteja, jos haluatte lounan jälkeen. Ei toimi Suomessa. Täällä on kahvia ja vähän viinaa, jos haluat ottaa lounasta, voi olla vähän energiaa. Brasilia. Jeppistä. Sitten tää rintareeni. Ja Riku on tässä pääsääntöisenä treenaajana aika hyvä väsymystila tuli meikäläiselle. Mä treenasin paljon enemmän, mitä mä kuvasin aamulla. Aamulla meni sen 2 tuntia treenatessa jo, niin sit syötiin, tehtiin vähän duunia välissä, käytiin tuolla kommunikämpillä ja nyt tultiin tänne treenaamaan. Ja sit mä menen tästä syömään, sit mä poltan paukut, mä menen hierontaan, niin hieronnan jälkeen mulla on podcast, sit mä editan podcastia ja aamusta iltaa hirveet hanaa. Ja pitäisikö me tehdä tänään vapaaltangon Riku vähän vinopenkkiä, sen niinku voimaa, joo, lyhyt sarja, vitosikaseen. Kyllä vitos. Tiedätkö, tehdään sillä, paukutetaan, vähän kuin meillä on se kulmasoutu, se on se pääjuttu, niin vähän samaa periaatteessa nostaa vähän painossa, joo, mennään vähän 1-2 raskaaseen sarjaan. Ja sitten voidaan tehdä vinopenkki flyse ihan loppuun, sen mä luot sen verran ristikkästä oli kykenä, meidän ristikkästä oli vähän mennyt paskaksi. Pitäisi ehkä öljyä tai jotain, mutta se vähän niin kuin hajosi tuossa muutossa, noi muutto ihmistä niin kuin mäsästö, niin vähän vituttaa sen suhteen, mutta sitä voisiko ottaa vähän kuntouttaa. Mutta jos mä tehdään vinopenkki tangolla, tasapenkki käsipainolla, vinopenkki ristikestaali ja flyssi, sit siitä voisi tehdä smitti ranskiksen. Joo, kyllä vitus, paras liike. Ja pushdown. Joo. Dippejä. Aika lailla sama, mitä mä yleensä no, se on paras. Pick your poison. Niin. Tuo on mun mielestä mun lemppari jutu, niin, mitä mä tykkään tehdä itse. Et ei se on mustavalkoista tekemistä. Jos kehonrakennus on sun laji, niin älä valita siitä, että sun jokainen päivä on samanlainen. Se on joka päivä ne on samat aatteet ja joka kerta tee ne samat liikkeet. Et liikkeiden jatkuva vaihtelu, se on niin kuin bullshittia ihmiset. Se, jos haluat kehittyä sen liikkeessä tai sä haluat luoda jonkinnäköisen fysiikan, sun täytyy valita ne liikkeet sun fysiikan mukaisesti, mihin kohtaan sä haluat luoda sitä lihasta, eli onko tää hyvä liike ja tää, no riippuu mitä sä haluat rakentaa, mikä sun suunnitelma on siinä, ja sit sä teet sen suunnitelman, sä toteutat sitä kuukausia ja vuosia, ja sitten pikkusen muokkaat sitä suunnitelmaa sen mukaan, mitä sä kehityt, ja taas lähtee se kehitys menee siihen suuntaan, millaisen fysiikan sä haluat luoda. Eli ei vaan roiskita, teekö vähän tätä, vaan yleensä jonkinnäköinen suunnitelma. Rintalihas on tyhmä lihas siinä mielessä, että meillä on aika vähän, että meillä on ne eristävät, eli flyssit, ja sitten meillä on se punnerusvaihtoehto siellä, tai mikä pitää olla mukana. Pelkällä pekdekillä flyssillä sä tee hyvä iso massiivista rintaa, mutta siinä varinnassa pitää vähän miettiä ne kulmat tosi paljon. Sitten on toki niitä, että jos sulla on vähän huono sisärinta tai ylärinta sisältä on huono, niin sitten täytyy valita sille kohdalle, ne liikkeet ja paukuttaa niitä vuosia, niin se alkaa vuosien aikana muuttumaan sen mukaisesti. Eli pikkusen pystytään sen genetiikan vastaisesti myös treenaamaan. Ja mä luulen, että kissa on kussu mun hatun päälle. Sen verran ammoniakki niin leimahtelee tässä koko ajan. Niin kun, että vitun kissa. Vitun kissa. Pallit pois, ei sen. Niin, mitä? Kusee nyt. Pahin mahdollinen rangaistus. Helvetin kallis, se on 200 € per kissa, kerran poistettu pallit. Mutta joo. Tai sitten tää kotikeissa, kun sitä ei tää patterni jaksossa näkyy, se kun Timo vittu. Nips, nips. Uncensored. Yeah, boy! Okei, meillä on strategiana nyt se, että less bullshit, more action. Eli yritetään treenaa intensiivisesti. Tähän vinopenkkiin painetaan ne energiat ja sitten käsipainolla voidaan ottaa vaikka vähän pidempää sarjaa katsoa. Okay, parikymmentä toistoa jopa, 15-20, silleen vaan pistää se flown käyntiin. Niin, penkkiä sinne, tehdään tuohon vähän tilaa. Bö.
bodarit. Mä oon hakannut kovaa säkkiä nyt 2 päivää putkeen, niin kyllä rantes tuntui toi on. Että on kyllä laitetaan yli 100 kiloa, niin katsotaan miten mun ranne kestää. Ehkä pitää käydä hakea tuolta rannesiteet. Eikä musiikkia. Täällä treenataan kuin kirkossa. Me tullaan tänne treenaamaan eikä kuuntelemaan musiikkia, saatana. Nostetaan paino. Me otetaan paino käsille, sitten me lasketaan se alas ja sitten me nostetaan se ylös. Ja sitten me lasketaan se taas alas ja sitten me nostetaan se taas ylös. Ja sitten me lasketaan sen painon alas ja sitten me nostetaan se taas ylös. Ja sitten me lasken sen alas ja nostan sen ylös. Ja tätä on ihmiset kuntosaliharjoittelu. Huu! Boom! Sori, vittu testut nous kattoo äsken. Va. Nyt kaikki ihmiset, jotka on joskus käyttänyt trembolaa, niin te tiedätte sen fiiliksen, tietysti, kun teillä on treenikuuri päällä. Sitten olette sellainen niin joskus vaan sellainen, kun teet sellainen vittu kusas, vaan vittu nyt räpi. No mä mietin tätä just, että mietin, kun sä pääset oikeasti boksaa tai tappelee treenikuuri päällä. Vittu, se on pakko olla parempaa kuin paneminen, saatana, tietysti. Sä viihdy, ai nyt mä saan repiä ton paskaksi. Tietysti. Sä oot vapauttaa, koska yleensä kun sulla on, sä oot kehorakennut, sulla on treenikuuri päällä, niin sä käytät sen aggressiivisuuden niihin treenisarjoihin ja sä fantasioit vaan sitä, että saisit vaan niin kuin teet, se pistää menee. Mut sit taas mä mietin, hei, niin joo, totta muuten. Miksi tää tuli mieleen, niin mä vaan satun tietää monta fighteria, jotka on treenikuurin päällä aina niissä otteluissa. En tiedä, onko se kauhean hyvä. Se vie kestävyyden aika nopeasti vaan nollaa, että parempi sitten tiputtaa eka erää. Juupa juu, sitten vaan lasketaan painoa alas rinnalle vaan ja nostan sen ylös, näin ja näin. Oh yeah, big muscle baby, yeah. Oh yeah, oh yeah baby. Pitää tehdä tunnarimusiikit, kun meillä ei musiikkia tässä nyt. Eikä se muuta kuin sitten taas nostella painoja ylös ja alas. Vitsikö haluaisi rannesiteet? Mitä? Rannesiteet kaipaisin kyllä. No tuolla ne on. Meillä on vaan nää vitun pitkät siteet. Mä oikein... Sit kun tässä on vielä 2 saman käden sidettä, niin... Ei kunhan täällä jotkut ritsat. Tässä on joku paskaside ja... No tossa on toinen paskaside. Jos mä laitan tämmöset paskasiteet vaan, kun mun sarjapainotkin on paskat, niin... Voit lainaa munkin paskasiteet. Nää on ihan hirveet, nää on ihan hirveet. Mä en tiedä mistä mä oon näissä saanut. Mun mielestä mä saan näin ilmaiseksi jostain. Eikä itse asiassa, mä tajusin heti. Ongelma ei ole sitä, vaan tää, kun tuolta nyrkin sisältä on niinku kipeä tän boksauksessa. Tää ei niinku varsinainen rannekipu. Niinku nyrkkikipu. Okei, Rikurikas, tuutko sä tonne taakken varmuuden vuoksi? Jee. Yeah. Yksi, kaksi, kolme, 4, 5, 6, 7, 8. Ihan kevyt. No, kyllä toi oli niinku oikein hyvä sarjapaino mulle, jos ollaan ihan rehellisiä. No, rukidoki. Ootas, mä yritän mahtua täältä välistä. Niin 8. 8. 8 tuli. Taitaa, mä luulen, että tulee ei tuu 8, mutta tää on nyt niin se sun, tää on se sun sairias nyt. Mm.
vähän kävennä alku. No niin, keskitysin happi. Ja voima. Noin. Kaksi vielä. Hyvä. Tuntupa olkapäässä paljon. Outoa. On kyllä aika paskana aiemmista treeneistä. Mä oon ihan, siis. Mulla on jalat, selkä, kaikki. Mulla kans, siis. Ihan hakat tuolla. Joo, huomenna levätään. Mäkin ajattelin, että mä tuun tänään nyt tehdä tässä vielä reeniä. Huomenna sit semmonen niinku toimistopäivä, että. Joo. Että videoedittaamista ja ohjelmien rakenteluja. Laamennettavien kanssa kommunikointi, että tänään on tämmönen urheilutyöpäivä. Kai mun pitää laittaa se kymppi sinne vielä. Kyllä sun pitää varmaan. Onko vähän? Okidoki, artichokki. Oi voi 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 voi. Kevennät sä tän alun tosta niinku vaan silleen, että mä saan sen sit niinku ylös. Kolmannella. N, Y, T, nyt. Hyvä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, kasi täyteen, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan. No nothing but a peanut. En usko, että olisi tullut edes kasi, että mä yllätin itse itseni. Otetaan kymppi vähemmän ja niinku sit failuren yli. Sit mennään. Seuraavaksi tulee Ville 5V-materiaalia, eli kaikki aikuiset menkää pois. Liukomäki Pieru. Ja suoraan supersarjan vinopenkkiin. Hullu supersarja. ette tiennytkään, vittu tää haju on paha. Jep, itse asiassa, näin totta. Tulee lisää. Liikaa protskuu ruokavaliossa. Just hyvä. Siinä vaiheessa, kun alkaa pierut haisee, sit sulla on tarpeeksi sitä proteiinia. Jep. Mut kun eikä yli 20 grammaa proteiinia, niin ei ole pierut. Okei, Riku. Kaksikymppiset. Yes. 20 toistoa, hyvä toisto. Fucking volume, dude. Rikulla on fresh hiuskatti. Jep, käytiin tänään etukaan parturissa. On tiukka. Oli laatupalvelu. Maksoi vaan 6 €. Okay. Ja samaan aikaan kun Riku hiuksia leikattiin, niin se aloitti nainen poskeen samaan aikaan, niin se on niinku multiservice. Tervetuloa Brasiliaan. Jep, vittu hyvä mesta. Kannattaa muuttaa tänne. Ja maksoi vaan 6 €. Hiusten leikko ja suihjohto on yhdistetty. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se on hyvä. Onks tää hyvä paino? No, ehkä yhden pykälän isommalla saisin. Mut meillä on kolme kiloa seuraavaa, niin. Okei, okay, no sitten. Mä luulen, että se seuraavassa on jo huilla. Väsynyt, niin. Varmaan joo.
Sitten se on varmaan aika sopiva. Oh yeah. Jep, let's go. Anta samalla vaan, painolla. Samalla vaan, anta mennä. Ei varmaan tuu 20 enää. Saa nähdä. Mä tiedän, että mulle ei tuu enää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
Ja ite. Alrighty. Vielä 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ihan kevyyttä. Hana, let's go. Yeah. Seiska. 8, 12. 2 jäljellä. 1. Kasito, ysito. Nothing but a pin. Nothing but a pin. Hyökkääkö? Ei pahasti. Koita vetää ylemmäs. Sinne. Sitä. Jep. Jep. Jep, jäädä siihen. Hikist touhua. No. Ei musaa, ei tuulettimia, ei pelkkä teston tuoksu ja pierruja äänet. Ja kissan kusi. Jep. Tää, joo, mä luulen, että tällä painoin vielä yksi, ja sitten tiputetaan seuraavaan. Okei. Okay. Omaa failureen. Joo. Yeah. Jep. Hienoa. Kokeilu ottaa vähän tänne ylemmäs, tänne päin. Noin. Siitä, jep. Hyvä, ja rinta koholle. Juus näin. Jännität niitä rintoja. Jep. Tulee nyt saa nykyään. Tulee vielä. Jep. Jätä se. Tosta ei kyllä yhtään tunnu pahalta toi. Ei. Onneksi pelittää tässä liikkeessä. Talia. On kyllä hyvä pumppi. On kyllä vitun muhkea pumppi. Rinta meinaa haljata kahtia. Huomenna tuntuu. Jep.
Sitten dippejä. Lähdetään tekemään vaan suoraan. Joo. Mun ranne sitä kuivumassa. Kaksi sarjaa omaa failure. Kyllä. Vuoron perää varmaan, niin pysytään intensiteettiä. Dippien jälkeen sitten tehdään push down. Eikö me push down ennen ranskalaista? Tehdään vaan. Sillä tässä järjestyksessä mä oon se yleensä tehnyt. Joo, mä vaan mietin, jaksaako sitä vielä tehdä, mutta tai jaksat sä, mä jaksan just. Niin tota... Dipissä aktivoutuu pieni rintaliessä ojentaja ja etuokapää. Riku tekee se vähän enemmän ojentajapainotteisesti, kun on pystyssä ja täysin suoristautunut ojentajan. Eikä pelaa strategisesti ja hyvin fiksusti. Tässä nyt saa toistoa sisään. Mulla on taas tämmönen asento, että mä oon enemmän etukenossa näin. Ja mä tunsin, että mun rinta on jo paskana, niin yritän käyttää ojentajia enemmän. Okei, ihan lyhyt huili. Saat vielä toistoja. Joo. Minuutti lepoa ja... Sitten on kyllä kaunis sää. Ei tuule. Linnut ja heinäsirkat lauleskelee ja... Ei näy taivaalla kemikaalin raitoja. Ei näy, ei. Clear blue sky. Vanhoja kunnon pilviä. Kyllä pilvi on hyvä asia. On hyvä olla joka päivä nähdä vähän pilveä. Rock and roll. Onks tiisset pumpis? Ihan vitu. Onko? Titties! Titties. Mulla on niin karvanen selkä, että en enää nähnyt. Mä en ikinä ollut sheivaamatta selkää näin pitkään. Tota, leikkuukone hajos. Ne oli pitkään aikaa sheivaamatta. Nyt mä oon nostellut leikkuukoneen, mutta mä en vielä päässyt selän sheivaamisen pariin. Mä sheivasin rinnan eka. Ei vittu. Dipit on rankkoja. Okei, näytetäänkö mun selkäkarvat? Näytetään. No niin iso. Mä otan painan pois, se vaan puskaa. Puska räjähtää naamari, heetuttaa vähän spacea. Kattokaa noita epäkäs höttöjä. Jumalauta, siinä on karvanen mies. Näis mikkikin. Se on joo. Tältä se gorillan selkä näyttää. Huhhuh. Ei mikään saatana kikkihiiri. Uiks. Push down. Paina alas. Ojentaja liike. Ihan hyvä niinku tissipumppi. Approved. On se kyllä karvanen se selkä. Oh. Yksitoista. Tällä. Joo. Ehkä siitä voi vielä nostaa, katsotaan. Ei varmaan hirveästi. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä.
5. 6. 7. Jep. Sitä. Happi. Jep, paina vaan oppaasti, hyvä. Ja mennään. Pohja. Yksi vielä. Keukku täyteen. Ja paina. Hyvä. Jep. Mitä on bom? Sitten ranskis. Yeah. Ja kapea punnerus sun verran. Joo. Elikkä mitä taamesta otatte se tangoissa kevyemmäksi, tää liike muuttuu. Mä luulen, että se olisi toisinpäin. Tästä tulee isompi venytys. Tää on rankempi. Näin. Totta. Sitten jos te teette tätä itse, hyvä vinkki, mitä te teette tämän muonmuutoksen. Eli jalat tälle pitkällä, kynärpäät kapelle tai kynärpäät kylkiin kiinni ja punnerrotte näin. Sitten kun te ette enää saa, katso kuva mun jalkoja, mä teen näin. Toinen jalka eteen, yksi ylemmä ja jalka takaisin. Niin ei mene tähän vitu tepastelu ja vaihtelu niin paljon aikaa. Huhhuh. Yksi ääri vielä, Riku. Okei. Jep. Jep. Työnnä! Se on siinä. Sitten tunnetuksia. 3 kertaa failure. Rikasarja. Laatit ne pumpit sinne. Hyvä. Kaulalle. Just näin. Sieltä. No hyvä, se on siinä. Tää on kiva areenamista, eikö? On kyllä. Mä tykkään rintaojentaja on kyllä kiva areena, kun se pystyis tehdä näitä liikkeitä, jotka ottaa niinku molempiin lihaksi. Vaikka kapea punnerus tai kapea penkki olisi sopiva hammerpunnerus käsipainolla, näin on kanssa ihan hyvä. Sitten jos haluaa, jos ottaa vaikka etuolkapäitä, niin vippunostot narulla, niin sä saat kumminkin flysiliikkeen ja etuolkapään sen myöskin yhdistettyä, että kato vittu, trickshotti. Ländäs tolleen. Joo. Sitten uudestaan. Vittu. Katsotta. Anna tän se pulma näytä. Vittu. Eikö sä pitää tehdä tunteja, se meillä on tunnetta vaan mukaan tälleen. Kelas toi olis mennyt, toi olis ollut niinku sit the shit. Joka setin päällä välissä pitäis yks heittää yks tollanen. Ja sit jättää V-logiin vaan ne onnistuneet heitot, niin jengi katsoo, vittu toi on hyvä tossa.
Kyllä varsin kivulias ojentaja pumppi. No, minä tykkään tästä. Oh. Vittu hyvä treeni. Kiitos. Kyllä. Huomen lepoa. Joo, kyllä vittus. Huomen lepoa. Nukkumista. Nukkumista. Joo. Huomenna, huomenna on iisimpi. Vähän videoedittiä ja podcasteja ja sellaista. Sellainen työtäytteinen päivä. Vähän podcastia, vähän töitä, vähän treeniä. Mahtava päivä. Ja otetaanko tähän iltaan sitten vielä lopuksi iltasatu, niin pääsette nukkumaan. Olipa kerran lentokapteeni, joka teki tavanomaisesti turvallisuuskuulutuksen ennen lentoon lähdettyä. Valitettavasti kapteenilla oli jäänyt mikrofoni hetkeksi aikaa päälle. Ja kuulutuksen jälkeen hän sitten viereiselle lentokapteenille sanoi, että kyllä tähän hetkeen vielä, kun sais kahvin ja suihinoton, niin asiat olisi hyvin. Lentoemäntä taas sitten matkustajatilassa kauhistui tätä ja juoksi äkkiä kiiruhtain ohjaamon kertoakseen lentokapteenille, että hänen mikrofoninsa oli jäänyt päälle. Kun lentoemäntä kiirehti ohjaamoon, niin yksi matkustajista huusi lentoemännälle, älä sitten unohda sitä kahvia. Hyvää yötä.